Inflaatio ja deflaatio ovat näitä talouden peruskäsitteitä, Infla eli inflaatiolla tarkoitetaan hintojen nousua ja rahan ostovoima heikkenemistä, kun taas deflaatio on tämä päinvastainen ilmiö, ja sillä tarkoitetaan hintojen laskua ja rahan arvon kasvua. Ja Pieni inflaatio on tavallista, eli 1-2 prosentin inflaatio, eli hintojen kallistuminen on siis tämä normitila taloudessa, eli siitä ei mitään ongelmia tule, päinvastoin se on hyvä asia, koska se estää näitä deflaation negatiivisia vaikutuksia. Eli tämä deflaation negatiivinen vaikutus tulee siis tästä ostopäätösten siirtämisestä tai ostopäätösten panttaamisesta. Ja tämä normiinflaatio, eli hintojen nousu estää tätä. Mutta tämmöinen voimakkaampi inflaatio on nousukauden ilmiö, ja se on tämä ongelmallinen tilanne. Eli toisin sanoen, niin jos hinnat nousee liikaa, eli nopeammin kuin esimerkiksi palkat, niin tämä hintojen nousu kurittaa eniten näitä pienituloisia, ja suurituloisia puolestaan välttämättä ei juuri ollenkaan. Eli toisin sanoen, jos hin maitopurkki, litran maitopurkki maksaa vaikka nyt euron, mutta jos se kallistuu euroon 20 senttiin, niin työttömälle, joka tienaa 500 euroa kuukaudessa, niin tämä on jo iso asia, kun taas sellaiselle keskimääräisen palkansaajalle, joka tienaa 3000 euroa kuussa, niin hän ei välttämättä edes huomaa tätä asiaa, joten inflaatio kurittaa epätasaisesti eri tuloluokkia, mutta se suurempi negatiivinen vaikutus tämmöisellä voimakkaalla inflaatiolla puolestaan on sitten tämä kysynnän heikentyminen, eli toisaalta kun tuotteet ovat kalliimpia, niin silloin ihmisillä on vähemmän varaa ostaa niitä ja silloin ihmiset myöskin ostavat vähemmän niitä ja tästä seuraa puolestaan talouden hyytyminen, eli raha ei kierrä ja tästä sitten puolestaan tulee kaikkia näitä negatiivisia vaikutuksia taloudelle, eli lisääntynyttä työttömyyttä, kun yritykset hakevat säästöjä ja Verotulot pienenevät julkiselle sektorille ja sitten näitä julkisia palveluja leikataan ja niin edespäin. Eli kaikkia näitä huonoja, huonoja asioita ja vastaavasti deflaatiostakin oikeastaan seuraa kaikkia näitä samoja negatiivisia ilmiöitä pahimmassa tapauksessa. Mutta tämä hintojen nousu eli inflaatio puolestaan voi johtua kysynnän kasvusta. Eli aina kun jollekin tuotteelle tulee enemmän kysyntää, niin se nostaa hintoja. Kustannusinflaatio puolestaan tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi kahvin tuotannossa tapahtuu jotain häiriöitä, kahvin tai kahvin kerää, keräjien palkat nousevat, tai mitä tahansa häiriötä tuotantolinjoissa, niin aina kun se tulee lisää kustannuksia sen kahvin tuottamisessa, niin tämä keritään totta kai sitä lopputuotteesta aina pois, eli sitten kuluttajat ympäri maailmaa joutuvat maksamaan nämä, eli totta kai tuottajat eivät näitä kustannuksia itse aion maksaa, vaan ne keritään sitten pois näiltä ostajilta. Mutta silloin kun odotetaan, eli odotusinflaatio, silloin kun odotetaan, että hinnat nousevat, niin hinnat myöskin useimmiten nousevat. Ja tästä paras esimerkki oikeastaan on öljyntuotanto, eli jos öljyntuotantoalueilla, eli Lähi-Idässä on jotain poliittista epävakautta, joka antaa syytä olettaa, että öljyn tuotannossa voi tulla jotain vaikeuksia, niin silloin hinnat, öljyn hinta, polttoaineen hinta nousee, vaikkei välttämättä mitään oikeastaan olisi tapahtunutkaan. Tai sitten jos oletetaan, että jollakin alueella kiinteistöjen hinnat nousevat, niin silloin ne myöskin nousevat. Ja tämä monetaarinen inflaatio, eli rahallinen inflaatio puolestaan on se, joka aiheuttaa tämän niin sanotun tavallisen inflaation. Ja se tarkoittaa rahallista inflaatiota, ja se johtuu siis siitä, että kun ra liikkuvan rahan määrä maailmassa kasvaa koko ajan. Niin kun maailmassa on enemmän rahaa, niin silloin on myöskin tavallaan enemmän rahaa ostaa, ja tämä nyt periaatteessa nostaa niitä hintoja, eli se aiheuttaa tämän tavallisen tilanteen, missä tämä maltillinen inflaatio tapahtuu. Ja tosiaan tämä maltillinen inflaatio on taloudelle hyväksi, koska se estää näitä deflaation vaikutuksia tapahtumasta. Eli se on se normitilanne, ja sen takia kukaan ei halua inflaatiota poistaa taloudesta kokonaisuudessaan. Mutta tätä inflaatiota seurataan tämän kuluttajaindeksin kautta, ja sillä kuluttajaindeksillä tarkoitaan siis tätä, että kun otetaan tällaiset arkipäiväiset tuotteet, mitä kaikki kuluttajat viikoittain ostavat, ja sitten laitetaan ne ostoskärryyn ja katsotaan, että paljonko näillä tuotteilla sitten lopulta tulee hintaa, eli jos vuonna 1998 ollaan saatu tämä määrä tavaraa, niin se sama määrä tavaraa puolestaan olisi vuonna 1999 maksanut hieman enemmän ja vuonna 2000 taas hieman enemmän ja niin edespäin. Ja sitä rahan arvon muutostahan voidaan havainnollistaa tällä ääriesimerkillä, että jos kuvitellaan, että tämä aasialainen seteli olisi noin 50 euron arvoinen, niin 98 sillä 50 euroa olisi voinut ostaa näin paljon ja vuonna 2013 enää vain näin vähän ja näin edespäin. Toki ei se inflaatio ihan näin voimakkaasti tapahdu, mutta Kuitenkin antaa tämän kuvan, että mitä se kuluttajaindeksi kuluttajain on ja miten, miten tämä inflaatio vaikuttaa näihin hintoihin. Mutta tosiaan tässä deflaatiosta niin tämä tilapäinen hintojen lasku, eli esimerkiksi alekampanjat ja sellaiset, niin ne ei vielä vaikuta oikeastaan yhtään mihinkään, sillä ei mitään negatiivisia vaikutuksia ole, mutta sillä pitkäaikaisella deflaatiolla, eli hintojen laskulla, niin se on vaarallinen ilmiö siksi, koska se johtaa tosiaan tähän ostopäätöksen siirtämiseen ja ostopäätöksen panttaamiseen, ja kiinteistöt voidaan ottaa tästä nyt esimerkkinä, eli jos Tiedetään, että talo tai joku kiinteistö, tai kiinteistöt jollakin seudulla maksaa keskimäärin 200 000, mutta niille ei ole kysyntää, hinnat ovat laskeneet jo pari vuotta, niin kukaan ei myöskään niitä osta nyt, koska tiedetään, että hinnat laskevat, niin seuraavana vuonna se talo voi olla 180 000 ja sen jälkeen 160 000. Ja kiinteistöt eivät tästä syystä sitten mene kaupaksi, koska tiedetään, että hinnat laskevat, niin kukaan ei halua ostaa sitä taloa nyt, koska tiedetään, että ne hinnat laskevat vielä tulevaisuudessakin. Ja tämä sama ilmiöhan voi tapahtua kaikissa tuotteissa tai tuotelajeissa, hyödykkeissä, mutta nimenomaan mitä kalliimmasta hyödykkeestä oikeastaan kyse, niin sen tuhoisampaa tämä deflaation vaikutus sitten voi olla. Ja esimerkiksi Japanissahan deflaatiota on tapahtunut. Joo, pari vuosikymmentä, varsinkin 90-luvulla, mutta siellä puolestaan sitä ei niin paljon ongelmia ole ollut. Ja Suomessakin esimerkiksi kiinteistöjen hintoihin tämä 90-luvun lama vaikutti äärimmäisen negatiivisesti ja nimenomaan tavalla oikeastaan melkein hyydyttikin talokaupan Suomessa sillä, siinä aikakautena.